ollaan nämä burnoutit ja viihdyttelyt suoritettu. On tämmöinen oikein mainio design tuolta Euroopasta. Että iske Lenon autoa. Oikea iskiä voittaa 100 sen, kun osut Lekalla oikeaan paikkaan. Ja osaa löytää sinne rahaa siellä. Autoon on piilotettu tosiaan rahaa. Meidän auto leikkasi kiinni vahingossa tai öljyt ja kaikki oli kyllä autossa tallessa, mutta sitten vaan jostain syystä voitelujärjestelmät petti ja silloin olisi pitänyt suorittaa kanssa pieni burnout ja semmoinen perusaika näiden autoille kaikille. Tämäkin mulla ottaa kisaa. Onko alhaalla, joten paljon korkeammallekaan ilmeisesti ei voida mennä. Missä se hinausauto menee? Mikä tajuu? Se on aika kaukana edes siitä. Olemassa, jolla pystytään tekemään aivan huppeliskeikkoja. Ja se vaatii tietty aivan oma koulutuksensa ja kurssinsa. Täällä Menkijärvellä saa opet ja tosi hyvät maisemat. Tämä on aivan opettajan paikka, kun tuolta ylhäältä katsoo. Sieltä näkee kaikki eläimet ja ihmiset. Tuo tällä hetkellä syöksyy tuonne eteenpäin hinauspaikalle ilmeisesti tällä kertaa. Vielä muutama kaunis kierros ja sitten alkaa alaspäin. Liikkeellä pailane ja melkein originaalin näköistä, mutta sisusta on näköjään pikkasen fiksastu. Se on rekisteröity malli mustalla ja oikein legendaarinen GT Opel, rekisterikin GT70. Siinä kanssa mainio, sanotaan tuo on jo käyttöautona, mutta ihan ajannuttaja. Kauniisti pahasti samanmallinen kuin tuo Kadillakin takana. En muista, että onko tuokia. Juomakunnan suurin takana. Niin. Tänään on kaikki mahdollista. Ei ne syttyisi alapäin, niin kuin tähänkin jos tullaan. Jonkin verran kehitetty mitä se on? Tamarohäpeä löytyy tästä valkoinen, joka saapuu juuri kanssa paikalle. 6,5 taas oli muuten. Yksi äijä pyysi 1200 ja Kuten varmaan tiedämme, että Suomen valtateillä on maksimoinnopeus 120 kilometriä. Puikki viskas. Juhani! On. Teippaa niitä numerolappuja vähän paremmin kertsiä. Batteria loppu. Vettä oon, peruuta. Totta kai. Pojan pätkät pisteen kasaan. Sellaisen. Aika päähän. Mä tonne etuun.